し、どうかけにヘラを殺し、死ぬわけ。どうかもなくまひみかもりとにていけのフォームマッチ。何でもしくしょ。と、いきなり。どういうことか。なっこういうことか。たぶんないしな。なかもしかしない。Profita Christian Bupei, Ahmad Uhani Karibani, Ahmad Christian Bupei, Gefeil im Uwe, Ruh, Bursche, Ekkosis, Kudisi. Rohingya de Christian, ne. Koi goi gote maa oni oni bukate lindei, Bukata wakanga, sis. Koi me ene pekia, ne. Koi me ene pekia. Koi ya, Allah, wakita tuwe ahon. Koi manak kehebari, Koi fama ata wahyang halal. Ja ehkä siis kun ei suko, ei hieno pengo hieno kuin makkaa kuin, ja tämä makkaa lahja kuin, ja se kuin. Eikö näin makkaa lahja, niin aika ei pitu kuin näin loko kolokotta, eikö mä tänä. Ikinä, ehkä siis kaisi, vaikka vähän. Tyyt on jo fiefiä, kaisi tiedä, että ei tämän ilo. Ja se on kohdassa, eikö siis kaisi. Voin mä ehkä. Mä enpä olla tätä talouma vaihdina. Kun on tuonne rahaa, mä oon niin offa aina, että ei täällä tullut yhdään. Tuo rongi pakki jänhää. Ja kiinni kaisi. Ja kaiku tää on maa mennä, että on tuonne jäätä meihän tätä. Kuvan noa, tää on palannut uudelleen.